Yksi kaikkien aikojen parhaista jalkapalloilijoista, argentinalainen Diego Maradona, on kuollut. Maradona aloitti peliuransa Argentiinassa Buenos Airesissa. Maradona johdatti Argentiinan MM-kultaa Meksikossa 1986 ja hänet valittiin kisojen parhaaksi pelaajaksi. Myöhemmin Maradona pelasi muun muassa Barcelonassa ja Napolissa. Diego Maradona oli 60-vuotias. Jalkapallolegendan kotimaahan on julistettu 3 päivän suruaika, ja Maradonasta ja hänen merkityksestään lisää urheiluruudussa uutisten jälkeen.